Oh my god! So Marshmallow! Oh my god! What the? Oh my god, chatti. Kelatka mitä Fortnite pystyy tekemään, I'm so low. Siis livenä tää on ihan samanlainen. Tää on se biisi. Mulla tuli kylmät väreet. Chatti, tuliks teille kylmät väreet? Chatti. Tästä tulee copyrightia varmaan, mutta toivottavasti ei tuu. Mä sen avaa. Mä lupaan, että saan mun striimille bännit, tän takia mä lopetan tubettamisen. Vena. Okei. Mitä? Mitä? Oh my god! Yeah. Oh my god! Mua ei kiinnosta mun naapurit tällä hetkellä, mua ei kiinnosta. Chatti, mitä mieltä ootte? Mä oon niin hypeissä. Ihan kun voisi saa viikin festareen tällä hetkellä. Mä lupan, että saan copystrikin tästä. Koko maailma on tällä hetkellä täynnä Fortniteissa. Miljoonittain pelaajia tällä hetkellä onlineissa. Oho! Ei tain valeja. Okei, droppi tulee. 3, 2, 1, go! Tila mun kanava, jos otuis täällä päin. Elle, kiitos paljon. Ranaksen. Tuu mun kapelaajalle myöhemmin. Mua on haipeis. Kelatkaa mitä Fortnite pystyy tekemään. Kelatkaa. Laittakaa hypeä chatte oikein, että mä oon tälläkin hypeissä. Mulla on kylmät väreet ATM. Oh my god. Marshmallow on keikalla. Nyt voi sanoa teiks tälleen, että mä oon Marshmallow keikalla. Yeah. Kauankaan tää kestää. Siellä on ilotulistukset. Hei, mä menen muuten tänne ylös. Odotan vähän high ground katsoa. High groundi. Käydä katsoa täältä. Siis chatti oikeesti hypee. Oh my god. Oskure Pets, kiitos vaan tilauksesta. Yeah. Mä hyppään kun tulee droppi. 3, 2, oh my god! Yeah! Siis mitä hittoa? Mulle tää loppu. Ei loppunut vielä. What's up, baby? What's poppin'? Oh my god!
hard every day. Yeah. I work hard, I work hard every day. Yeah. But today is my day. It's my day. Mä lupaan. Mä lupaan, mä tuun saamaan copyright strike tässä. Mä tuun karvan poista tän jälkeen. Tää kunnia, saattekaa joka ikinen liike tälle. Oh my god. Ja tilaa mun kanavan, jos tuu täällä päin. Hei, nyt mulla on pakko mennä backerille. Aja, mitä puro on lopas, kun olet päässyt lavalle, mikä tää juttu on? Mikä tää juttu on, bro? Mikä pakko tietää äänkeä eturiville. Eturivin tyttöi. Ihan sikasik eventti, sikasik. Tää on niin niinku Airon näkönen. Kattokaa tää. 3, 2, 1, go. Mitä? Oh my god. Oh my god. Siis Fortnite. Ansaitse uploadit. Yeah. Vittu, kun olis tornit elää häis. Aa, silloin se loppu näkee. Niin on. Okei. Siis, mä oon sanoton. I want to change my mind. Let me see everybody clap and keep it mellow. I've been thinking. I want you to be happier. I want you to be happier. Tää on niin awkward, kun et saa yleisössä. Sit toivottavasti eri tahtiin, että I don't need to get up, tai eri tahtiin kuin toi oma, tai miten se biisi menee. Aurotus käymään. He onko oikeesti Marshmallow jossain niinku kotona niinku tossa tekemässä tota, mä en tiedä. En usko. No näpä. Thank you for you guys coming out and making it through with me today. Thank you guys so much. Älä mei, bro. Bro, mihin sä meet?
kaksi, yksi. Sinne lähtee. Come back! Come back! Hei, pakko sanoa, että tää oli Fortniten ehkä parhaimmista eventeistä tähän mennessä. Mikä muu peli on aikaisemmin tehnyt tolleen? Tää kattokaa näitä new spreitä, me vähän spreijannut tänne. Sanokaa mulle. Laittakaa chattiin, mitä meillä tuot tästä tai alle tonne. Mennään ensi videon parissa, tulkaa mun streamille katsomaan, se olisi